No niin, morjesta taas kaikki ihmiset tänne Blue Gamerin Sonic the Hedgehog. Mikä tää oli? Episode 4. Let's Playn pariin. Niinhän se olikin. No niin, eli tässä on ollut jonkin verran taukoa ja en ole jaksanut dupata tätä jaksoa, mutta nytten vihdoin otin itsestä niskastani kiinni, kun oli tarkoituksena pelata CTR eli Crash Team Racingia, mutta ajattelin, että ei. Ennen sitä nauhoitin tämän äänityssession, sitten laitan renderoimaan ja voin sitten siinä samaan aikaan pelailla. Mutta joo, eli nyt mä haluan ekaksi sanoa yhden tärkeän asian, joka mua potuttaa kyllä vieläkin. Mun Easy Cap meni rikki. Joo. Mun monta vuotta yhteistyössäni ollut Easy Cap niin vain lopetti toiminnan ja se ei enää näytä kuvaa. Äänet se tulee, mutta ei kuvaa tule. Joka on nyt pikkasen ollut semmonen no voi hitsi tilanne. Mutta hei, aina ei voi voittaa. Läheskään aina ei voi voittaa. Seuraava capture card, minkä sitten tulenkin hankkimaan, on Terratec-krappu, ja sen minä teen, että sen pitäisi toimia paljon paremmin. Videolaatu pitäisi olla parempi kuin Easy Capissa, että laitteisto upgradeataan, mutta mä en siitä yhtään tiedä, että milloin mä sen hankin, että en lupaile mitään, että mä rupean näitä konsoleille Let's Play taas heti tekemään. Mutta joo, eli nyt pelataan itse pelin parin, eli tässä meillä on nyt tämä Casino Street-kenttä. En muista mikä tämän zonin nimi on, mutta kuten mä sanoin, että täältä pitäisi tulla aika nopeasti noita lisäreitä, niin kyllä täällä on vielä tullut jo jonkin verran lisäreitä, mutta siinä Act 2 vasta paljon enemmän niitä lisäreitä on tulee, sillä siinä on yksi semmonen niinku stage gimmick niin sanotusti, joka ihme laittaa sut saamaan niistä paljon enemmän. Siis niitä elämiä. Noin, päästiinhän me sinne. Tää on itse asiassa tosi kiva juttu, että tuo juttu on otettu tosta Sonic 2, sitä ihmekentästä. Noin, päästiinhän me sinne erikoiskenttään. Eli Act 1 on läpi. Sonic made it through the Act 1. Jaa. 122 sormusta. Lataa. No niin, sitten ollaankin tossa, mä en muista kuinka monen special stage tämä on, mutta who the fuck cares. Eli tämä on tällainen, että tässä aloitushuoneessa on paljon sormuksia ja sitten on täällä monia eri reittejä, missä voi kulkea. Yhdessä tuolta saa lisää aikaa ja sitten onko 2 tuommoista erilaista reittiäkin ihan tuolla. Itse yritin ekaksi tehdä sellaista, että mä hain sitä lisää aikaa. Ja sitten mä lähden toimiin, kuten tässä näkyy. Sieltä tuli se 15 sekuntia haettua. Ja sitten lähdetäänkin tosi toimiin, eli menemme sinne kentän loppua päin. Ei näytä toimiva. Ja sehän oli väärä paikka, mihin me taas mentiin. Ja mä voin muuten sanoa, että tästä nauhoituksesta on pitkä aika. Mä niinku nauhoitin tän varmaan 2 viikkoa sitten. Niin mä en yhtään muista, mitä tämä nauhoitus tuo mukanaan, eli tämä saa minuakin yllätellä. Selvästikin me emme tippuneet sinne. Emme! Hävisimme. Ei tullut timanttia tästä kentästä. No voi hitsi. On se niin hienoa, kun pystyy tiputtaa itsensä päälle vettä. Talenttia se on. No niin, Casino Street on näyttänyt Road of the Cards. Eli tämän kentän stage gimmick on tällainen. Kun se kenttä nyt alkaa, aloitan sitten. Noin, eli stage gimmick toimii sellainen, että täällä on monia erilaisia jättiläiskortteja. Jokaisella kortin kun sinä käännät, niin sieltä voi tulla sormuksen kuvia tai Sonicin päänkuvia. Aina kun sä saat 3 tommoista Sonicin päänkuvaa, siitä tulee 1 lisäri. Ja kun noita kortteja tulee koko ajan vastaan, niin voit sitten vaan arvata, että se saa meikin koko ajan sormuksia tai ihmeen lisäreitä. Sitten kun sä saa noita sormuksiakin aika nopea vauhti, että sitten kun sulla on se 100 sormusta aina, niin sitten saat sen lisäri. Eli tässä kentässä saa vaikka kuinka nopeasti sormuksia. Siis niinku, että herra jumala. Kuten tässä näemme, jos mä oikein... No niin 20, kato. Mulla on 20 elämää jo. Herran tähden. Noin, 21.
Tästä tulee... Ei jumala, mä rakastan tätä 3D-efektiä, mikä tässä on. Tää näyttääkin tosi hienolta. Ai. Muuten nyt tuli mieleen, että te saatatte ehkä huomata, että ei pitäisi olla niin paljon taustasurinaa. Se on siksi, koska mä käytän tällä hetkellä mun laulumikrofonia, mitä mä tulen kaikissa mun duppauksissa nykyään käyttämään. Mä käyttäisin tätä ihan kaikkea, mutta kun mä en voi pelata tämän kanssa, koska mulla ei ole vielä tarinatelinettä, juu! Siis mikrofonitelinettä, joten mä joudun pitelemään tätä käsissäni. Se on ainut huono juttu. Sitten kun mä saan kunnon mikrofonia, mä rupean tätä kaikessa toiminnoissani käyttämään. Katso 25 elämää. Ei paha. Pomps, pimps. Siinä mulla oli siis yksi Let's Play-idea, minkä mä voisin toteuttaa tietokoneella, mutta siis... se on DS-peli ja mä pelasin sitä emulaattorilla. Mutta siis siinä on sellaisia järsyttäviä piirtokohtauksia, mitä mä en voi suorittaa, koska se on niin vaikeeta DS mulla. Joten mun pitää varmaan jossain vaiheessa modata tuo oma DS, niin mä saan heitetty se capture cardi kiinni, mutta... jos se tapahtuu, niin se ei ainakaan tullut tässä ainakaan lähitulevaisuudessa tapahtumaan, että... Anteeksi ihmiset. Tää on yksi ärsyttävimmistä kohdista koko pelissä. En tykkää yhtään. Yritetään vielä... hihassa me jatkamme matkaamme. Mene... Ei kun pääsemme ui. No... Ei! Ja... Kuolema korjaa. Casino Street, Zone Act 2, Road of the Cards. Oi, tätä kenttää. Tässä kentässä on muuten loistava musiikki, niin ei mitään rajaa. Rakastan tätä musiikkia, mikä tässä on. Ai. Mä kuolin kahdesti. Mä muistin, mä kuolin vaan kerran, mutta ei, kahdesti kuoltiin. No muuten nyt ihmiset, kun te ette vielä siitä tiedä, että meillä on uusi jäsenkin. Jepetsi on liittynyt nyt tähän meidän hulvattomaan ryhmään, missä me vain puhumme kakkaa. Joo. Mutta nyt kun mulla ei ole tässä pahemmin mitään puhumistakaan, kun mä pääsin tostakin kohdasta just läpi, voisin itse asiassa kertoa, että mitä minä olen lähiaikoina tehnyt, kun en ole vähän aikaa videoita taassakaan tehnyt. Eli nyt mä olen vihdoinkin ottanut itse niskastani kiinni ja rupen oikeesti laihuttamaan, joten... Yeah! Kaikki päättyy ihmiset aina hyvin. Aina kun uskoo. Joo. Itse asiassa ei aina pääty, kun pääsin pohtimaan. Let's go! Jaa. No niin, yritäpä suudelleen sitä. Eli... Jaa, ei päästä... No, Ei. Noin. Sit... Mene! Niin nopeasti kun voit! Sehän kävi nyt nopeasti kun toisen kerran yritettiin ja... Ei päästä erikoiskenttään, sillä meillä ei ole sitä meidän kuin 50 tarvittavaa sormusta. Ai, kun Suomi menee nytten tappiolle, ei tässä mitään järkeä ole. Joo, jääkiekkoselautuksessa nyt himputtiin täältä minun studiostani. Tallennetaan. Casino Street. Casino Climax. No ei. No, Casino Street Zone Act 3. Tässä kentässä mulla kävi näiden tykkien kanssa yksi tosi ikävä juttu, josta myöhemmin lisää. Että... Joo. Mä en oikein yhtään tiedä, mä oon ruostees. Ihan niinku oikeesti, mä olen ruostees tässä mun puhumisessasi. Kun en oo pitkä aikaa niinku Let's Playtä tehnyt, niin mä olen ihan ruosteessa. En yhtään tiimistä puhua. Paitsi siitä, että meillä oli tossa eilen, eli sunnuntaina, tuo ihme karaoke-striimi. Siellä oli minä, Jupetsu, Alkuv. Ei, väärät ihmiset. Siis siellä oli minä, Rautsi, Jepetsi, Jampula ja Lakritse. Me lauloimme karaoke-partion kautta karaokea striimasimme. Ja kyllä siellä oli aika paljon ihmisiä itse asiassa kuuntelemassa. Noin 20 jotain siellä oli striimissä, kun siellä pikkasen singattiin pikkasen karaoke-biittejä. Niinku ettei mitään järkeä. Pomps.
Pups. Ei hitto kun väsyttää. Oppitunti numero 1 ihmiset, kun teette Let's Playtä, älkää ikinä rupeatko tekemään niitä silloin. Tai jos te duppaatte, älkää siltikään dupatko niitä silloin kun väsyttää sillä. Ei siitä tule yhtään mitään. Varsinkin jos kyseessä on tämmönen laiska ihminen kuten minä. Ettei kannata. Moni on ihminen on itse pyytänyt muuta room setup videota. Sitten kun mä saan Terrate Crappa, mä voin itse näyttää, että miten mä näitä videoita niin rekordailen. Että joo. Ja tässä ihmisillä nyt tulee pieni sneak peek. Eli me aiomme tehdä Corner Game Productionin kanssa Doom 2 co-opille LP:nä. Se pitäisi olla vähän helpompi, sillä heti kun olimme vetäneet Doom 1 videolla läpi, me vedimme Doom 2 off-camina läpi. Vain siksi, että me voisimme oikeasti olla valmistautuneet sillä Doom 2 Let's Play, vaikka meitä oli 3. Minä, Rautsi ja Jone. Se oli ihan helvettiä. Siis ei siinä ollut mitään järkeä. Niitä vihollisia tuli koko ajan lisää. Siinä on esimerkiksi yksi semmonen kenttä, semmonen kaupunkikenttä. Siinä on yksi semmonen kaupunkikenttä. Ja sit sieltä tuli niinku koko ajan vihollisia. Ettei mitään järkeä niiden vihollisjoukkojen kanssa. Ja sieltä tuli niitä pelin pahimpia vihollisia niinku koko ajan ja tappo ihan koko ajan. Ei mitään järkeä! Niinku et herra jumala sen kanssa. Mutta joo. Ja meille varmasti Jepetsi tulee siihen myös mukaan pelailemaan. Ja sitten meille tulee myös tulemme jatkamaan Free Gem, eli sitä missä me näytämme ilmaisia internet co-op-pelejä, koska me olemme löytäneet uusia. Mutta edelleenkin ihmiset, me teemme näitä videoita silloin kun me jaksamme, meillä ei ole mitään julkaisutahtia. Joten jos ihmettelet, että olemme ollut taula, ei. Meillä ei ole ollut nyt kovin aktiivista porukkaa väliaikoina. Me ollaan vaan oltu persehomeessa oltu vaan niinku levätty ja vastaavaa. Jaa. Mennään tykkiin. Niin. Nyt kun saavuttiin tähän kohtaan, mistä minä kerroin, että meni vähän plörinäksi. Eli tämä ihme kohta. Mulla meni yllättävän kauan tämän kohdan kanssa, sillä mä olin kokonaan unohtanut, miten tämä kohta vedetään. Niin mä monesti tipuin alas ja joutuisin aloittaa kokonaan alusta. Että siinä joo. Mulla oli ideana ekaksi, että mä skippaisin tämä, niinku, että en puhuisi tätä, mutta kyllä me nytten tämä vain puhutaan siksi, koska minä vaan voin. Ja otetaan hörpsäis vettä. Noin. Olemme valmiita jatkamaan Blue Gamer Studiossa. Ei hitto mun mitä rankki pyytää joltain ystävät, ketä saa oikeesti piirtää hyvin. Piirtää mun semmonen Blue Gamer niinku taulu ja heittäisi tohon ihme seinälle, missä lukee Blue Gamer Studio. Se oli hienoa. Se oli hienoa. En varmaan pelaakaan CTR tämän jälkeen. Mene nukkumaan. Vaikka kello onkin 19.18. Mutta silti. Silti mennä nukkumaan ehkä. No, en mä niinku nukkumaan ehkä tii, mut torkut. No en mä nyt torkuistakaan, kun kello on nyt. En mä tiedä. Jos mä nyt menisin ottaa torkut, niin mä sit yöllä varmaan sais hyvin nukuttua. Mitä minä teen? Hirveä taistelu henkisten demonieni kanssa. Tässä ei ole mitään järkeä. Oli kyllä hyvää ruokaa tänään, kun ei yhtään tiiviistä puhu enää, niin ruoka. Meillä oli niinku ruokana niinku... Mitä meillä olikaan? Perunamuussia, niin juuri sitä. Sitten perunamuussia ja... Se piti loistavaa. Mutta joo. Ei puhuta ruuasta, että tälle katsojille tulee nälkä. Noniin. Nyt näyttää siltä, että tuottaa vähän tulosta tämä meininki. Yeah! Päästiin jatkamaan vihdoin ja viimein. Mä pelastin, mä kuolin ja mä odottaa uudelleen, herran tähden. Nyt sen tiedä mitä odottaa. Oi! Ei ees homing attack, että se veti semmosen hienon ryyppäänä siinä.
Se oli kaunista. Itse asiassa siinä Doom 2 Let's Playstä pitää vielä kertoa, että uskoisin, että siis tällä kertaa se menee siis paljon helpommin, kun meillä on myös ystävämme Jepetsy mukana. Jos siis Jepetsy nyt saadaan mukaan, en tiedä. Mutta hei, Sonic made through the Act 3, joten nyt tulee Boss Act. No niin, sitten saatiin lisäri. 28 lisäri. Not bad boy. Pum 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 ja kuten ne jotka pelannut alkuperäisiä Sonicia näyttää varmaan tunnistavat tämän, eli tämä on Sonic 2. Ihme se mikä kasinokentän nimi, niin sen bossi. Tekijöitä on näköjään loppunut se niinku että ei tiedä mikä bossi on, laitetaan vanha. Itse asiassa kaikki pelin bossit vanhat on. Jollain sortilla on vähän samanlaisia kuin vanhat. Itse asiassa tämä on ihan selvä kopio. Ja tää on ihan liian helppokin. Meni itse asiassa yllättävän nopeasti. Mä en oo ikinä päässyt tätä kentän bossiin niinku 45. No katsotaan. 49 sekuntia. No ei. Ei mitään järkeä tossa nopeudessa, hei saakeli. Sonic defeated the boss. Time bonus on muuten aika iso. No siinähän kesti jo kauan. Extra elämä. No kidding! Mutta Lost Labyrinth Zone Act 1 on ensi jaksossa. Kiitos kun katsoitte tämän jakson Sonic 4 episode 1. Mä nähdään sitten ensi jaksossa kun vuorossa Lost Labyrinth. Ei tässä muuta. Moro moro!